Nytten! Avaa tämä männes. Okei. Tykätkää Alekin vielä. Suomi tilan videoista. Kommentoitte ja tilakaa kanava. Tilakaa Alekin kanava. Ja niitä loppuja. Me jatkamme tätä männessia. Ja minä ja Akseli, se näki. Mene pakkala. Kaikki pitää näkyä. No moro. Tämä on isoa männessiä, se kuvaa tästä. Ups. Tere. Minä en kerro mun nimi. Kaikki pitää näkyä! Ui. Ei. Kaikki pitää näkyä! Mun nimi on Sami Kukkonen. Kakkonen sanoo siinä mahaa. Älkääpä nyt tehkö mitään. Tehkää jotain. Älä tuoda sitä tietokoneesta! Älä hullu aukkaa! Valtia! Mene! Au! Moro! Ette pääsetä vielä! Palo ihan oikeesti, lopeta itse! No niin, nyt laita YouTubeen. Ei vielä kuvaamme tätä koko loppuun elämänne. Kun se on aina niin. Jep. Poika. Kaikki esille. Kaikki näkyykään. Ai kaikki. Moro. Ei. Ai niin. Kaikki noput Ei esille. tiimi. Mikä? Tulkaa tänne. Kuningastus ei ole meidän tiimissä. No otetaan pari. Okei, älä sitten. Täällä ei ole enää ketään. Me vaan 3 ollaan täällä. Hiljaa mun kanava. No ei oikeesti tarvitse tilakseen tämän tykkäykseen. Mä vaan haluan, että te ootte iloisia katuasuoreille. Ai taas! Ai hitsi, kamera tippuu. Muistatko sen mun toisen Suomen silloin videon, missä mun kamera vaan tippui? No niin. Bye! Toimi!